Hei jengi! Päätettiin kevään kunniaksi tehdä tämmönen pieni infopläjäys teille, että kuinka selviytyä suomalaisesta vapusta. Eli vappuhan on Suomessa vietetty tiettävästi ainakin keskiajalta alkaen jossain muodossaan. Silloin ihmiset on juonut simaa ja tanssinut ja juhlinut kevään tuloa. Myöhemmin 1700-luvulta alkaen niin opiskelijat on alkanut viettää vappua, tai näin ainakin kerrotaan. Ja 1800-luvun puolella Helsingin yliopistossa opiskelijat alkoi kokoontumaan sitten Kaisaniemen puistoon juhlimaan kevättä, ja siitä on sitten opiskelijavappu lähtenyt liikkeelle. Ja työväen juhlana niin homma on lähtenyt rullaamaan 1800-luvun puolelta, ja työväenjuhla, opiskelijoiden juhla, mikä lie, niin vappuhan alkaa nykypäivänä olemaan sitten ehkä enemmän suomalaisille, kaikille suomalaisille karnevaali ilman sen suurempaa agendaa. Mutta periaatteet on pysynyt samana, juhlitaan kevättä, painutaan ulos, sato tai paisto, juodaan simaa tai jotain muuta, pidetään hauskaa, ja tietysti hauska pitäminen on huomattavasti helpompaa, jos varusteet on kunnossa. No niin, nyt löytyi piknikpaikka, niin lähdetään katsoa miten tää homma pelaa. Eli ensinnäkin niin Alepakassi tai mikä tahansa muovikassi on ihan hyvä kantolaite, mutta jos tosissaan lähtee piknikille, niin kannattaa ottaa joku luotettava reppu, esimerkiksi tällainen PV-jääkäreppu. Sinne mahtuu tavaraa kivasti ja helppo kantaa ja näyttää hipster-uskottavalta. Eli tässä on meidän leiri. Tietysti niin joku lämmin viltti on hyvä olla, sen päällä voi istua ja käyttää lämmikkeenä. Ja se mikä PV-jääkärepun mukana on hyvä, niin tämmönen makualusta, niin tästä me saadaan tehtyä itsellemme hyvä perusleiri tähän näin. Ei peppu kastu. Laitetaan vielä tosta vähän vilttiä tänne alle, niin nyt ei tuu kosteus läpi ja tässä on mukava köllötellä. No piknikillä tietysti niin pitää olla pöytätavat kunnossa, pöytäliina. Tällä kertaa sen virkaa ja sitten vanha kunnon suomalainen intipäiväpeite. Huomatkaa miten nätit nämä ruudut on ja tulee oikein semmonen kesäinen piknik-fiilis. Laittaa se tälle, että ei lähde lentoon. Noin. Eli tässä olisi niinku tää meidän leirin infrastruktuuri. Ja tietysti niin, kun vappupiknikillä ollaan, niin tarkoitus on juoda ja syödä, niin kannattaa ottaa hyvät aterimet ja astiat mukaan. Et esimerkiksi tällainen teräsmuki, niin siitä menee kahvia, champagnea ja kaljaa ja simaa ja mehuja, mitä nyt tykkää juodakaan. Ja ei tarvii pelätä sitä, että rutistuu matkan varrella. Sitten tietysti ruokapuolta, niin säilykkeet on hyviä ja säilykkeet voi myös olla hyviä. Eli kinkkukukkoa, kalakukkoa, kunnon gurmeita, etenkin kun laittaa ne nätisti esille. Sen lisäksi tietysti kuivaliha on hyvää, toimivaa ja mitä nyt ikinä haluaa sitten messiin ottaa. Tietysti kun on vähän viileä, niin kuuma juotava on hyvä juttu, niin ainahan voi ottaa sitten mukaan esimerkiksi risukeittimen, mutta pitää muistaa, että joka paikassa niitä tulen tekemisiä ei katsota hyvällä ja kannattaa myös muistaa se, että voi tulla siitä pikkusen sanomista, mutta kyllä te tiedätte, kun ei kysy lupaa, niin helpommin saa anteeksi. Niin.
Ja tästä laitetaan tää kasaan ihan tuota pikaa noin. Noin ja. Eli jos olette vaikka vähän jossain syrjäisemmassa paikassa, ettei nyt välttämättä Helsingin keskustassa tai Ulliksella, niin tää on oikein soiva peli ja totta kai niin tee kautta kahvipannu menee mukavasti tuon repussa. Sen lisäksi niin tietysti että jaksaa juhlia, niin Coca-Colaa kannattaa stäkkää mukaan. Meininki on paljon mukavampaa kuin ei silmäluomet roiku. Ja jos jotain vahvempaa juotavaa haluaa kantaa mukana, niin kannattaa tehdä se tyylikkäästi ja siihen, että tää ukko ryyppyputki on oikein oiva työväline. Ja sitten yleensä, niin mikä piknikeillä on ikävää, niin muoviset aterimet, kaikki haarukat katkeilee ja veitset vääntyy ja niin poispäin, niin PV-aterisetti, oikein kätevä paketti. Tässä on kaikki tarpeellinen. Löytyy lusikka, sillä voi syödä, haarukkaa löytyy ja löytyy veistä. Ja sitten tässä on purkiavaaja, jos sille löytyy tarvetta. Sitten sää vaihtelee vappuna aika paljon. Lämpötilat pyörii siellä 0 ja 20 välissä ja joskus sataa, joskus ei. Niin kätevä ottaa sadeviitta mukaan, ei paina paljon ja parantaa elämänlaatua merkittävästi. Tässä olisi tällainen, ei nyt kaiken kattava, mutta aika hyvä perussetti, mihin voi sitten lisätä oman mieltymyksen mukaan vähän tarpeihin, mutta näillä pääsee jo aika pitkälle. Ja vaatetus kannattaa olla sellainen, että ei haittaa tuuli tai tuiverus, mutta silti pitää itsensä tyylikkäänä. Et esimerkiksi jos haluaa tällaista poplarivappuun, niin parkatakki on siihen oikein soiva peli. Mut näillä ohjeilla niin oikein hyvää vappua itse kullekin ja eiköhän tää tällä perkele lähtis auki. Noin. Hyvää vappua.